No niin. Olisikohan tänne talliin tullut sopivan härskiä projektia, vaikka volkkari sivuvaunu peliin. Tuossa olisi tuommoinen rekisterissä oleva sivuvaunu, Uraali, raaka peli. Siellä pilkistää magneettoja, joku veikeä voiman ulosotto, josta on ollut laturi valoilla. Rumahan se on kuin helvetti, mutta olisiko siinä härski aihio pilkkoa vaikka ihan kuplan koneelle? Voitais kokeilla, jos se paukku lähtee käyntiin. Eihän tässä pitäisi sen enempää tarvii kun polkasta tulille. Aha, niin ennakkoa vähän pois. Siinähän se sykkii.